Lentoharrastus. Harrastus, missä taivas ei ole enää rajana, vaan aukeaa portti seikkailuun ja vapauden tunteeseen. Lentäminen ei ole vain taito. Se on elämäntapa, joka avaa oven uusiin näkökulmiin ja mahdollisuuksiin. 320 degrees, 9 knots. Visibility 8 kilometers. View 2300 feet. Tervetuloa lentokerhomme pariin. Tervetuloa lentämisen maailmaan. Tuleva ilmailuharrastaja. Ota rohkeasti yhteyttä Keski-Suomen ilmailijoiden lentokerhoon. Saat lisätietoa lentolupakirjoista ja koulutusmahdollisuuksista. Älä siis epäröi. Varaa tutustumislento, niin pääset kokemaan lentämisen lumon ensikäden. Sen tunteen, joka saa meidät kaikki palaamaan taivaalle yhä uudelleen. Olemme täällä auttamassa sinua matkallasi kohti lentämisen unelmia. Ota siis askel kohti uusia korkeuksia ja ota meihin yhteyttä tänään. Lennetään yhdessä kohti tulevaisuuden seikkailuja.